Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja jatketaan retken parissa. Mä vähän sellaisin tässä ennen aloitusta näitä pursuitteja, mitä täällä on, ja kirjoittelin vähän paperille, että mitä pitäisi löytää. En tiedä, auttaako se mitään. Mut sitten mä sellaisin tätä ensyklopediaakin. Mä huomasin täältä muutaman pikku jutun, mitä mä en aikaisemmin oo huomannutkaan. Että hetkinen, katsotaas tosta. Lähdetään vaikka Marousista. Ihan normilta näyttää kaikki. Yksi mikä oli, mitä mä en aikaisemmin kiinnittänyt huomioon, että osa kaloistahan on tollasta, että tää nyt on molemmissa. Mutta osaa saa yöllä ainoastaan kiinni. Eli, ja tää on ympyröity punaisella. Kun täällä oli muita, jotka on, no toikin on punaisella. Mutta täällä oli semmosia, jotka on ympyröity... Misäs se nyt on? Tossa. Tämmösellä, vaaleella. Ja Marrows, Shallow, tässä ei niinku mitään... Mä en tiedä miksi. Mutta olisikohan toi punainen se, että se on johonkin pursuittiin liittyvä. Elikkä niihin pitäisi keskittyä nytten erityisesti. Missä se äsken oli? Tämä. Olisikohan tää se, hetkinen, Conquer Eel, joka pitää viedä mädäntyneenä sinne Yngfjellin residentille. Eli Gale Cliffsillä ja yöllä. Tää muuten varmaan sanottiin jossain vaiheessa siellä, kun ton questin sai, että joo, tän muuten sitten saa kiinni vaan yöllä. Mulla on vähän semmonen muistikuva. Joten... Missä Gale Cliffsi on? Se on tuolla asti. Ja siellä on Yngfjell myöskin. Joo, eli ihan loogista. Jos käydään siellä... Lähdetään sinne asti. Ja yksi puten tosa oli, mitä mä... katoin äsken tää ensyklopediaa, niin... 5,8 metriä. Joo, okei. Okay. Kun näille grappoteille oli toi syvyyskin merkattu sinne, että... Nää on nyt 5 metrissä. Joo. Kun osa niistä oli, että 5-25 metriä tarvii olla tätä syvyyttä, niin saa erilaisia kiinni. Eli täällä on, mennään yli sen 25 metri. Heitetään tänne niin 20. Se oli nopeeta. Okei. Okay. Siis, ei kun se tuli verkkoon. Juu, miksi se... Juu, miten se nyt tosten hälyttäisikö? Scarlet ei löydy mun listalta. Laitetaan tosta. Sitten laitetaan... Saaks täällä 5 metriä tässä koko ajan? Tässä! Alle 5 metriä laitetaan yksi tämmönenkin. Noin. Laajennetaan vähän tätä. Mikäs tässä on? Disturbed water. Antaa olla. Ja jos otetaan... nää mukaan. Ja sit lähdetään... tonne suuntaan. Eli... no ei ihan noin paljon. Tonne suuntaan suunnilleen. Ja katsotaan, jos matkalla löytyisi jotain... Coastal disturbed water. Ei muuten, miksi mä rupesin onkiin, koska on pitkä matka edessä, niin ei jäädä mitään. Paitsi jos näkyy ai niin muuten, hitto, Oceanic. Pystyy onkiin jo Oceanicia. Okei, okay. Eli ei mitään hätää. Onks tääkin joku, ei kun tää on Hadalia. Onkohan toi se, mitä pitäisi varoa? Se huhun mukaan liikkuu täällä sitten syvemmillä alueilla. Mutta. Onko... Niin joo, mutta hei, katsotaas toi grappot. Tässä on 80 metriä. Onks tää nyt sitten... tarpeeksi hyvä? Vitsi, nenä vähän tukkonen tänään. Hei! Ai, se oli joku delfiini varmaan. Katotaas.
Coastal Disturbed Water. Näitäkin on varmaan onkittu ihan. Tästä tulee jotain peruskamaa. Ja ollaanko jo Kelcliffseillä vai mikä juttu? No hitsi. Mä pidän pikku tau. Ja noin tuli vähän nimistettyä ja muuta, niin ehkä selviää tästä jakson loppuun asti. Katsotaan. Kohta saa kuumaa teetä, kunhan se tosta vähän se viilenee. No niin, eli nyt ollaan täällä perillä. Hetkinen, mites tää nyt menikään? Capin ja täältä Encyclopedia ja Galecliffs. Ja tässä on meidän kohde. Eli yöllä pitää hakea rodilla shallow vedestä. Noni. Onks tässä shallow? Disturbed. Niin ja coastal. Joo. Hetkinen. Mitenkäs toi shallow sitten? Pyöritään tässä vähän, että joku näistä varmaan. Coastal. Hei, shallow! Eli tässä on se meidän kohde. Hitto. Pitääkö mun vähän niinku pyöriä tässä edes takaisin? Oho. Sillä että odottaa, että tulee varmasti yö. Vitsi tornado. Jos mä vähän pyörin tässä ympyrää, niin... Devil Ray. Itse asiassa voidaan me tässä käydä... Oho. Ihan piipahtamassa täälläkin. Ja katsotaan, mitä siinä verkkoon on tarttunut. Devil Ray, Black Sea Base, Anjovista, Snake, Blackfin Tuna, ei mitään erikoista. Ei mitään erikoista. Odotetaan varmaan puolen yön jälkeen, että silloin on varmasti yö. Joo, tää tarvitsikin metallia. Katsotaas. Researchilla ei oo partseja. Mitäs kohti täällä edettiin? Olisiko Mangrove ja Shallow? Niin joo, muuten jos käyttäis eri verkkoa, niin sittenhän voisi pyöriä tuossa vaan yöllä ja toivoa, että siellä tulee se, mitä tarvitaan. Jonkinmoinen ankerias siis pitäisi saada. Oho. Ai niin, tää olikin täällä jo. Tää jos se, mikä äsken jätettiin. No. Tää satamassa pitäisi olla suhteellisen turvallista. Kohta kun mennään tuohon kalastuspaikalle. Noniin, undokkia ja... Onks se tää? Ei, tää on coastal. Se oli jossain tässä, no niin. Hetkinen. Ei, mutta tää on disturbed water. Ja tässä on toi väärä ikoni. Mutta onkohan se... Okei, ehkä tästä tulee vaan tämmösiä. Eli tarvis löytää joku, joka ei ole disturbed water, vaan semmonen normaali. Shallow. Jos mennään tästä... Olisiko täällä jotain? Tuossa on jotain... Mites se muuten meidän verkko? Juu, se ei todellakaan poimi sitten shallowta. Ja coastal on täällä. Älä nyt. Oi vitsi, en mä tänne halua jättää sitä. Ja... Hetkinen, tarvitaan haste, jos tulee ongelmia. Olisiko toi? Ei kun tää on retkeämistä.
ja puuta. Ei vitsi, nyt on jo aamu vai? Ja tää on vaan Disturbed Water ja ei näytä yhtään oikealta. Eli ei onnistuttu tänä yönä. Joo. Toi yö onkin sitten aika lyhyt muuten. Millaisia skaloja tästä saa? Oho. Nää on tämmösiä kakkosia. Nice. Vielä mahtuu. Dammit. Mikä? Bearded mackerel. Ei sekään auta mua. Joo. Näistä ei... Juu, täällä on liian isoja. Needs repairs. Se meni läheltä. 350, no niin. Mitäs shipyardi korjaillaan vähän tosta ja... Hei, pitäskö muuten... Katsotaas. Coastal shallow. Eli jos ollaan tosissaan tän... tavoitteen kanssa, niin ehkä pitäisi vaihtaa tää verkko. Onko... Niin täällä on Volcanic ja Coastali sitten. Ei se kallis ole. Mut yksi juttu. Researchit. Mikä täällä on? Verkkotilanne. Mangrove ja Shallow. Okei. Tehdään... Joo, semmonen juttu, että... Tämä maksaa 3,15. Häh? Ei justiinsa riitä rahat. Voi perhana. Laitetaan tosta... Joo, näköjään mukaan. No toi, että mä vaihdan verkon sellaiseen, siinä ainoastaan mangrove ja shallow, niin silloin me saadaan automaattisesti oikeeta tavaraa. Noin niin kuin teoriassa ainakin. Elikkä netit. Noin. Researcher net, research all net saavutus tuli. Sitten toi vielä kyllä maksaakin jotain. Ja se on ton kokoinen verkko, 3,15, elikkä vähän täytyy tehdä hommia. Oho, tässä on muuten vaan muutamia. Nonne. Joo, ehkä täytyy laittaa noi crappotit. Oho, vähän paremmille paikoille. Jos tällä alueella on parempia paikkoja. Katsotaan jossain, missä olisi runisaampaa. Plenty! Oho, nyt tuli heti huonompaa. No. Ja. Okei. Okay. Hyvä paikka se on. Pyöritään nyt ilman sitä verkkoa täällä kuitenkin vähän aikaa. Ja jos vaikka löytyis Oceanic. Okei, okay, tää on Sturgeoni. Uusi laji, mutta... Ei sellainen, mitä etitään. Tossa on... Joo, puuta. Ei kiinnosta. Kankasta ei sekään kiinnosta. Mitäs täällä on? Toi näyttää oikein muotoiselta.
Conga Reel. No itse asiassa muuten. Laitetaan lis. Jaa, sieltä tuli joku tommonen erikoinenkin. Jää. Damn it, siellä olisi ollut trofi saatavilla, mutta se ei mennyt sille puolelle. Oho. Nämä on muuten vähän vaikean muotoisia. Sillain niinku ihan pikkasen. Mahtuisko? Jee, 2 ja 3. Kyllä... Ai, siitä ei saanutkaan enempää. Okei. Okay. Yritetään saada näitä pursuitteja vaan pois täältä pelistä, niin ehkä sillä etenee se pääjuonikin sitten, kun oppii niiden merkeissä lisää. Conga Reel, mutta kun ton pitää olla sitten merääntyvä semmonen. Nyt täytyy katsoa muuten tarkkaan tää homma. Myydään ainoastaan nää muut. Jätetään. Toi märäntyy. Katas, kai tässä nyt voi yön yli restata. Jaa, oho. Ja sitten varmaan ajetaan ympyrää tässä. Aika pitkälti. Otetaan tosta vähän tavaraa mukaan. Kauan kanssa... Mä en pysty inventaario päällä, niin... tekeen... mitään. Ui, metallia. Oh, täällä on vähän ahdasta. Nää on kyllä niin... vitsi. Epätehokkaasti aseteltu tänne, kun ollaan ja voi, mutta... ei se mitään. Joo. Mä en tiedä, enempää ei tarvitsisi kyllä metallia. 2 taisi olla se niin kuin, ja sitten on viimeinen asia hoidossa sieltä listalta. Joo. Sinne takaisin ja katsotaas Floating Dogille. Saadaan. Ei niin, tää maksaa muuten joo tosiaan, mutta rahaa on. Additional slots. No siinä oli sitten kaikki upgradeit, mitä voi saada. Ehkäpä, ellei tapahdu jotain odottamatonta. Ai niin, mä ostin research partin, vaikka olis voinut tota... Damn. Ne valot on muuten huonosti laitettu tohon. Tää tarvii 2 pikkuvaloa ja 1 ison valo käytännössä. Damn. Ois voinut ostaa ton verkon tossa. Mutta ei sitten. Rock rabbit. Myydään. Noin. Ja sitten mitä verkosta löytyy. Jees. Katsotaan se researchikin tästä, että. Kaikki verkot on ostettu. Sit olisi moottoreita. Etenisikö tota kohti? Jos kaikki rodikin on tehty, mutta sitten toisaalta paras potta. Siitä voisi olla hyötyä.
Näissä on muuten hetkinen, 6 päivää, 3 päivää, 7 päivää ja sitten toi on oletettavasti vielä lisää, niin nämä on aika hyödyllisiä. Onks näillä, mikä näillä on ero? Massive Complex. Yieldi. Ja tää on vähän, otetaan toi. Joo, sit jatketaan pyörimistä. Eikä tässä odottaa, että se yksi konkeri oli alkaa märäntyä tossa noin. Coastalia. Käydään täällä vähän kauempanakin. Olisiko ja täällä? Mikäs kala toi nuo? Jääasoitain. Tiger mackerel. Ei kun. Kola ja tiger fish on se, mitä vaaditaan. Oho. Näissä ei kyllä paljon tuu. Näistä ei paljon tuu tuota tavaraa, joo. Onkimalla saa aikaa eniten eteenpäin. Oho, tää on valtava. Shattered Freckfish. Selvä. Depleted, onneksi. Joko se häräntyisi nyt vähän edes? Jos vähän alkaisi edes haisee. Yes, trophy. Kahdeksantoista. Eikä vieläkään. Ehkä muuten pitäisi paikantaa se Inkfell residentti ensin. Se tuskin oli täällä, mutta mä olin lähempänä, niin mä tarkistan. Tän ensin. Joo. Ei cool. Oikeesti. Katsotaas. Onko Inkfell resident? Se on täällä. Ja ihan sitä nyt voi vielä. Here's the ace. Okei. Okei. Sitä sai 150. No se ei ihan mennyt taas niinku piti. Täältä saa Packet Explosivesia. Okei. Mut yksi questi hoidettu. Noniin. Ei se sitten mennykään taas niin kuin mä kuvittelin. Hetkinen, sitten tarkistetaan cabin ja... Sailfish. No tästä ei ole mitään tietoa, että mistä tää löytyy. Sitten on näitä eri... Culperiel. Culperiel kuulostaa semitutulta. Ja sekoitan sen johonkin muuhun. Okei, siellä taas. Okei. Hetkinen. Serpentin makkarel se oli. No. Oho. No niin, täällä on näitä punaisia. Mm-hmm.
Ja itse apysaleja ei saa kiinni. Ja Devil's Spinea. Guzgiel. Twisted Strand. Tää on varmaan siihen resource-projektiin. Ja tää vaatii pota. Jos kävis tekee näitä sitten välissä, sillä päästään vähän eteenpäin. Ja tääkin on joo, Mangrovea ja Rodia. Stellar Basin bot. Kuka hitto vois Stellar Basin, niin se tarvitaan jotain. Ei kun Stellar Basin on toi. Okei. Selvä. Paljon se on rahaa. Korjauksia ja... Jos ostaa muutaman... Mitä ihmettä? Ei kun niin, no Fish Marketin kautta ostaa nämä potat. Nämä maksaa 135. Jos ostaa yhden semmosen. Restotaan aamuun asti ja sitten vois käydä siellä Stellar Basinilla, eli Research Outpostilla. Se on tuolla vasemmalle tästä. Otetaan tästä kalaa mukaan, tai mitä rapuja onkaan. Vähän tonne päin, noni. Tuolla suunnassa suunnilleen. Ja nyt kun mennään... Mikä toi kala voisi olla? Nää joku makkerelli kuitenkin. Nyt kun mennään täällä avoimella merellä, niin täytyy katsoa mitä löytyy. Hei, mikäs tämä on? Sailfish! Okei, eli suunnitelma muutos. Tää pitää viedä... Onko se tuolla? Vai tuolla? Voi paska. Katsotaas kursuit. Sanooks tästä täältä? Catch shellfish. Iceland between Twisted Strand, Devil's Spine. Twisted Strand, Devil's Spine. Eli onko se tossa vai tossa? Oho. Ei, mä tähän haluan jättää. Joo. Eli joo, tästä tuli suunnitelman muutos. Lähdetään... Ja minkä muotoinen se kala muuten on? Ai se on tommonen. Okei. Oletetaan, että se on tuolla. Pohjoiseen. Ja hiton kovaa mennäänkin, ettei se mätäne. Joo. Ui, läheltä piti taas. Nyt ei jäädä mitään kalastelee. Ei se matkansa taida mennä kovin kauan. Tää vielä vaan. Oikee suunta. Toivottavasti. Olisikohan se... Kummassa välissä se nyt oli. Siellähän se on. Ring down the sky. Okei, taas otti sen sydämme.
Race the Deep. Thrilled Shark. Volcanic. Okei. Okay. Mä en pysty tällä nykyisellä välineillä. Näillä nykyisillä välineillä sitä ottamaan. Hetkinen, Volcanic. Ja se on toi. Yöllä päivällä ja rodilla pitää saada kiinni. Elikkä palataas tonne Jared Bontoonille ja tää muuttikin tää tilannetta vähän se. Ei lähdetä sinne. Resort Outpostille vielä. Okei. Miksi tossa on taas tommosta? Volcanic. Volcanic. Niin, hetkinen muuten. Oiskohan se liittynyt siihen, että se on questi kala siinä? Ai niin, mä taisin sijoittaa näitä viimeksi vähän. Damn. Eri tavalla tänne. No joo. Saako joo potta mukaan? Ja sekin potta mukaan. Ja oliko tässä joku... No tuolla oikein syvällä on joku, mutta ei mulla mahdu kyytiinkään nyt mitään. Niin unohdetaan se vielä. Sataa, aika hyvät rahat tulee. Ja ostaa näitä parempia. Oikeastaan tän vois myydä. Vaihdetaan noihin uudempiin kaikki. Ja. Ei täältä. Shipyard ja meillä pitää asentaa sit varastosta. Ai niin, tää on taas... Hetkinen muuten, toimiks tää? Laitetaan toi. To cargo. Voiko sen laittaa... Menikö se yhdellä 5 tunnin jutulla? No, ehkä. Coastal Volcanic Shallow. Mangrove, okei. Okay. Joo. Hetkinen. Shipyardi uudestaan. Tota rahaa kun oli niin paljon, niin taas resource parkit täältä talteen ja tehdään tutkimukset välissä. Noin. Sit vaan restiä ja otetaan se Volcanic. Meidän sanoi kana, mut siis kala. Hetkinen, mistä päin mä... Tuolta päin suunnilleen tuli tänne, niin... Mut kai näitä volkanikkeja nyt täällä oli, riittää. Tää on ihan väärä. Olisiko tossa jotain? Ei nääkin näyttää väärältä. Onks tossa kalaa? No, eiks tää näytä oikeelta nyt? Tämä on Thrilled Shark. Catch a Thrilled Shark. Tää on ihan oikea. Let's go. Mä oon vähän toivoa, että tästä sais ton Apyssal tai Hadaalin. Sen tekniikan, että voisi niitäkin ruveta kalastaa, mutta...
Mutta. Katsotaan. Ainakin nyt tehdään näitä pursuitteja, niin tää on hyvä. Hyvää edistystä toivottavasti. Ja taisi olla muuten tuo toisella puolella tyyppi. Jei. Noniin. Okei, taas lähti sen sydä. Nautical engineering added to cabin. Okei, se heitti jonkun kirja. Nautical engineering, kuulostaa lupaavalta. Mutta, katsotaan miten käy. Cabin ja pursuitit. Nyt nämä vähenee ainakin, että... Traveling Merchantti. Tää vaatis vähän kaiken näköistä. Joten varmaan toi Research Assistantti on se, jonka luokse mennään seuraavaksi. Ja katsotaan, mitä voidaan tehdä sillä seudulla. Tohon suuntaan joo. Täällä on kaikennäköistä retkeämistä, mutta... Mutta mä luulen, että sitä hommaa ei paljon. Niin tietysti research partien takiahan sitä voisi tehdä, mutta... Mut se on randomia, koska niitä tulee, niin... niin mä luulen, että siinä aisa, mikä käyttäisi siihen, niin on parempi vaan kalastaa ja ostaa resource partteja. Tossa se on. Damn. Joo, mä luulen, näitä ei oikein pysty... kunnolla järjestää. Eli. Joo, myydään kaikki kalat ja saadaan aika hyvät. Hei, nyt saa Massive Crabpotinkin. Massive Crabpot. Joo. No, ostetaan sellainenkin. Korjaillaan ja research partteja. Sai molemmat hyvä. Sais pikku valonkin tonne keulaan, mutta onko näistä laitetaan sinne, se ei mä en kattonut hintaa, se ei paljon varmaan maksanut. Toivottavasti. Researchia ja... jatketaan näitten tekemistä. Reinforced Crabpot. Noin. Kohta saadaan sekin paras, niin... Jees. Mutta nyt varmaan lähdetään sinne... Twisted Strandille. Joka on tuolla. Hei, tossa on jotain erikoisen näköistä. Ossified Sea Robin. Ei ole listalla. Vai oliks toi Armored Sea Robin? Oli toi niinku joku erikoinen kala, mutta... Mut, ei sitten... Aha, täältähän nyt tulee kalaa.
mutta ei tarpeeksi erikoinen. Hetkinen muuten, mä voisin yliviivata. Inkwell Residentillä vietiin toi Conquer Reel. Sailfishit on mennyttä ja noi on. Ja sitten jää Resortsit ja sit on noita randomeita. Joo. Tuolta saisi lisävihjeitä noitten etsimiseen, mutta en mä nyt. Complex. Okei. Okay. Kaikki raha. Oho, meni, mutta... Ei se mitään. Taisi mennä. Joo, ne lähti perään, mutta ei sen väliä. Oho, nyt vähän lähti väärään suuntaan. Niin joo, ja se muuten... Haa, Trophy Box. Se, mitä mä aikaisemmin mietin, että pitää ostaa oikea verkko, että saa sitä kalaa, mitä nyt silloin hakikaa. Niin se ei välttämättä ollut hyvä plääni, koska kaikkea ei saa verkolla, mitä saa kalastamalla. Se lukee niissä kaloissa niitten ensyklopediasivulla. You don't have right equipment. No, mutta me ollaan menossa mangrove-alueelle, niin... Mitäs se on täällä? Riketti pontoon. Mikä verkko on käytössä? Coastal Oceanics, eli täytyy vaihtaa verkko sitten, kun ollaan tällä alueella. Siihen, mikä se on mahtaa ollakaan. Nyt ruvetaan oikeasti kalastaa sillä research-tyypillä. Ja. Volcanic verkko tuolta löytyy. Mikä verkko tarvitaan? Mangrove Shallow 315. Elikkä. Ruvetaan farmaa suorastaan. Ei vitsi, siinä oli fiuvaa. Tuolla on toi hirviö, mutta sen ei varmaan käy mun kimppuun. Jos mä en mene sen vartioimalle alueelle. Mikä tää on? Entwined Mullet. Ei ole listalla. Oho, täällä on muuten pimeitä jo. Oho, no joo. Satane. Mut se verkko, sehän oli kallis. Kallis kapistus. Taas, nää on varmaan, joo, nää on coastaleita. Mangrove. Mikä sieltä tuli? Sergeant Fish. Ja hitto toi ääni on. Okei.
Mut mun teoria on, se ei hyökkää, jos mä en yritä mennä sinne. Sinne. Mitä siellä nyt mahtaa ollakaan tuolla pisteessä? Tuossa näytti olevan krokotiili. Mikä? Mortar barrel. No, täällä on viesti. Ai niin, toi kirja. Siinä muuten kestää tosi kauan lukee. It feels like years since I've been warned. I do not expect him to write. I just need to know that he thinks of me from time to time. Smudged out, he must return. More angry smudging. I have written him out already, that this will be the last one. Okay. Yes. Nää nyt on näitä... Ah, mitä? Se oli muuten ihan keskellä sitä. Come on. Tietysti tässä on joku juttu, että ne, niitä saa vaan yöllä sitten täältä mangrovin alueelta. Kello on 15.15. Tilaa on, joten jatketaan. Okei. Tälläkin alueella on tämmöstä. Refined metallia. Mitäs muuten, jos mä kerään tätä? Voiko tää myydä? Ja lisää. You don't have any. Okei. Okei. Okay. Ei mennyt läheltä. Joka toisin väittää, vedetään kölin alta. Mitäs nää? Horseshoe crabbeja. Okei. Okay. Hei, nyt tuli jotain. Trofu. Horseshoe grab. PR fisse ja sen sellaista. Shipyardia. Ottaisitko sä 110? Yes. Ei näitäkin voi myydä. Okei. Okay. Mutta... ei kovin arvokasta. Okei, okay, meillä on tilaa taas tuolla varastolla. Räjähteitä. Ei, resource partia. Vaan otetaan se mangrove. Onki. Ja toi pois tosta. Ja nyt voidaan varmaan tehdä tämmönen juttu. Fishing speedi nousee ihan pirusti. Jos tän voi asentaa tuohon. Joo. Speed Reaper, have a combined fishing speed of 200%. Okei. Okay. Katsotaan miten käy. Onko... verkko laskettuna? Okei, okay, se mukaan oli valmiina. Mitäs tuolla näkyy?
Tää on jotain... Oh, ehkä erilaista. Car. Ei... Onkohan ne tuo... Jossain... Mitä, miskä tää sanois, ihme saarirykelmän... Sisäosissa tai jotain. Tarpon. Ei tääkään oo mikään. Joo, tääkin on tota samaa. Okei, elikkä... Oho. Tästä näkee... Tonne pitäisi niinku päästä. Mut se hito hirviö vartioi tota osioon. Mikäs tää? Tarpon. Näin nopeasti mä unohdin sen muodon. Mortar frame. Hetkinen. Alkaako näistä muodostua jonkinnäköinen ase? Ai, tää on muuten... Joo. Car. Okei. Okay. Taas tommosia kiviä, jotka ei tee mitään ainakaan vielä. Okei, okay, yritetään ottaa tästä kalaa. Blistered Arpon. Ei tää oo mikään. Taas toi. Ei tosta pääse. Okei, räjäytinkö mä viimeksi tästä näin sen jostain esteen, että se on oikoreitto nyt toiselle puolelle vaan. Miten muuten nää... Joo. Niihin voi törmätä, mutta ilmeisesti... Catfish. Giant mud crab. Giant... No ei sekään ole listalla. Ja sitten blistered tarpon, ei sekään ole listalla. Mikä toi on? Effiki crab. Ei sekään ole listalla. Okei. Okay. Erikoista. Mut anyway, myydään nää ja... Sitten varastoon tommoset. Vähän mietityttää kyllä, että mistä tässä on kyse. Onks mä muuten edes oikealla paikalla? Mä en oo Stellar Basinissa. Tää on Twisted Strand. Research Outpost on tuolla ja Starlight Pontooni oli se, eikä Rickety Pontooni, voi hemmetti. Okei. Okay. Eli matkustetaan Stellar Basinille. Hyvä. Hetkinen. Nostetaan sen resource partin nyt tosta pois ja... Tehdään researchia. Hyvä. Ja sitten
Mitä piti tehdä? Moottorit on kunnossa. Kellon aika 19.57. Räjähteitä voisi ostaa, kun niitä tarvii näköjään välillä yllättäen. Jos laittaa restiä nyt tähän väliin ja lähtee tonne. Research Outpostille, jossa minä luulin olevani. Noi crappotit saa jäädä sinne. Ne. Mitäs se? Saa jotain saaria välissä. Mut kai näilläkin on vierailtu jo. Ai niin, mikä verkko? Joo, tää on muuten ihan paskaverkko nyt sitten. Ei saa oseanikkia tässä kun ollaan. Mikäs tommonen on? Red Snapper. Tuttu kala. Okei. Okay. Riitemaus. Tarpon shallow. Hei, tää muuttaakin kaiken taas. Eli... onks tää osa Twisted Strandia tää saari? Jos tässä olisi jotain shallowta tän lähettyville. No hemmetti. Kannattaa tutkia nää pikkusaaretkin, jotka on täällä keskellä ei mitään. Onks tässä... onks toi tarpon itse asiassa? Blistered. Noni. Ei se mitään ollut. En nähnyt mitään. Onks tällekin taas kolme kalaa ja... Häh? They hold the fish in front of their aquarium, studying it with a tightening grip after a few seconds of its collapses in on itself under the pressure. Ah, okei. Okay. Tääkin otti sydämeen, mut söi se. Horseshoe crab. Okei, okay. Toinen pikakeissi. No perhana. Tästä tulikin nopea, paitsi sitten tietysti mikä se kolmas on. Miksi mä tommosia pysähdyn kattelee? Mun crappotti on nyt ainut mitä pitää tsekata. Jaa, ympäri. Yllätä se ehtii ennen pimeän tuloa ja saadaan se seuraava vihje. Tai siis, voiko sanoa vihje, kun se on ihan suoraan mikä se on. No niin. Mä oletan, että on se kolme taas. This group by seniors with sharp fingernails consuming them blindly. Okei, ton se vaan söi sitten. Abyssal. Barrel eye. Okei. No siihen loppu se seikkailu, koska mä en tiedä miten Abyssalia saa. Toi kirja muuten on kestänyt ihan sikakaua. Ja sen nimi on vähän sellainen, että kyllä tuolla saadaan varmaan se joko Abyssal tai Hadal. Vitsi, muuten mä oon yksin täällä jossain
pimeydessä ja... Oh shit! Oh oh. Tiik. Mitä ihmeen silmiä alkoi ilmestyä? Mitäs researcherille kuuluu? Firefly, Glowing Octopus. Nämä on kaikki tältä alueelta, mä oletan niin. Mikään ei oo täsmää. Tietenkään. Hetkinen. Ei muuta kuin restiä vaan ja pyörähdetään sitten tosta sinne Starlight Pontoonille. Oceanic. Tarvii varmaan... No katsotaan. Hetkinen. Coastal. Katsotaan mitä tästä tulee. Red Snappereita. Mikäs? Haa, täytyy odottaa trofia. Barracuda. No niin, mikä tää oli tää Nautical Engineering? Ei kun mentäis sitä, että just durability will lose it 15% slower. Eli se ei liittynytkään siihen millään tavalla. Onks tää niin Barracuda taas? Ja... Hadal. Onks toi... Toi on vaan se outpost. Tai siis se vanha outpost. Coral Grouper. Ei tääkään ole listalla. Barracuda. Hei, tuolla on jotain. Anchor flag. Mä tollasia haluan. Hei! Lupaavaa aina, kun on joku este, mikä pitää räjäyttää. Toi kyllä näyttää refined metallilta. Retketään. Okei, se oli hyödyllistä. Ei damage. Hei, mikäs tää? Ei vitsi! Joo. Oliko se tämmönen deja vu? Meinaa, mä taisin tehdä ennenkin tommosen saman virheen. Joo, elikkäs... Rahaa olis. Otetaan shipyardi ja...
Research Partia. Saadaan paras potta. Researcher pots, research all pots, joo. Sit on varmaan pakko tutkia moottoreita. Tutkitaan parasta sitten, jos ei kerran muuta. 270. Damn. Toi pois. Myydään. Ei kun mitä. Niin myytiin joo. Reform. Reinforced crapotti siitä. Ja täällä ei enää mitään. Katsotaas. Heitään siihen se ottaja. Ja. Mitäs pursuitteissa? Ei mitään erikoista. Nyt vois taas katsoa tätä ensyklopediaa vähän, kun ollaan... Hetki, ollaanko mennyt Stellar Basinille? Verkolla! Coastal verkko nyt... vai? Coastal verkko. Meillä on väärä verkko. No niin, kannatti taas. Shipyardi. Löytyykö? Coastal Oceanic verkko. Mitäskö laittaa toi? Tuossa on volkaaniksi, mutta... joo, otetaan tää isompi verkko vaan. Hitto. Joutuu purkaan tonkin pois. Nyt tää varmaan... Noin. Menee koko yö asentaessa, mutta ei se mitään. Dori! Elikkä nyt ajellaan vaan tuolla verkolla täällä ympyrää. Tää mua kyllä ihmetyttää, että yleensä nämä verkothan ei ollut valmiiksi alhaalla, kun aloitteli pelaa, mutta nyt ne tuntuu olevan aina valmiiksi. Blue Grab. No, sit ajellaan. Mikäs tää on? Coral Grouper, joo, ei mitään erikoista. Ei kun niin, no. Kerätään nyt näitä dredkejä tästä. Safiirisormus. Ei kuitenkaan mitään lautoja viitti, niistä saa mitään rahaa. Mitäs sinne verkkoon tarttuu? Jotain redsnappereita. Hetkinen, katsotaas muuten. Tää on shallow. Pitää varmaan mennä vähän syvemmälle. Tääkin on shallow. Nyt on koastalia. Miksi mä näitä otan? Mitäs nää on? Oceanic. Oho. Täällä on... Ai niin, miksi mä taas rupesin onkiin?
Entangle crap, mutta ei tääkään oo. Sitten mitään, mitä tarvis. Verkossa ei oo mitään hyödyllistä, joo. Damn. Toi varasto. Otetaan yksi grabbotti. Katsotaas, onko täällä vähän syvemmällä mitään. Vaikka tonne vähemmäs 7 metriä se. Citrine ring. Eikä mun pidä... Nää on hadaleita. Joo, se pystyy iskeen noin kauas. Sarjassamme tulipa koitettua. Verkossa on Firefly Squid. Tää on yksi niistä, mitä piti saada. Ei pysty korjaan tota vaurioon. Tän voi myydä. Ja tää. Ei pysty korjaa vaurioita. Mut Firefly Squid saati. Eli se on tuo toisella puolella. Ei mitään. Kai ne tohon piti viedä. Eikä toi ole se niin kun se tuhoutunut Research Outpost. Tai nimenomaan on se tuhoutunut Resource Outpost. No ei sillä varmaan ollut markkeria sillä toisella. Tuolla se on. Tänään tulee vähän pidempi jakso. Vähän tyhjän toimittamista tää tuntuu olevan. Pursuitteja on saatu tällä kertaa aika hyvin kyllä, että... Se on oikea kala. Mut sitten... Coastal Shallow. Hei, tuossa on toi ikonikin. Tää on Coastal ja toi verkko. Ja tää on Shallow kalastamalla. Okei. Okay. niin täältä ei voi pysyä lisää tietoja. Mutta okei, siinä on... On jo aika tarpeeksi. Eli nyt tutkitaan kaikki shallowt läpi täältä. Ja toi verkko hoitaa hommaansa siellä... Siellä perässä sitten. Entäs toi? Ai niin, mutta etitään vähän isompia kuin ton näköiset. Toi on Red Gameista. Ja nää on jotain, nää oli näitä ihme puikkokaloja. Hei tos, hei. Lautakasa. Ja nää on taas väärää lajia ihan täysin. Mitäs nää on? Spiny Lobster. Ei oo millään listalla.
Voiko tässä olla? Ei voi. Mihin osu? Onkee. mitä saatiin? Glowing Octopus. Ei. Juurikin oikee. Crown of Thorns. Hetkinen, Firefly Squidit toimitettiin. Aurora Jellyfish jo vielä on ja... Crown of Thorns. No, se vaikutti kalliilta, mutta eihän se oo. Mitäs verkkoon on tarttunut? Nyt on muuten vaurioita jo ihan sikana. 150 korjauksia. Okei, homma jatkuu. Eiku niin muuten, mitä mä... Octopus saatiin eri... Eli. Se on enää Aurorasta kiinni ja se tulee verkkoon. Sitten kun se vaan nyt sattuu... tulemaan. Mä näin taas jotain outoa tuolla. Okei, eli nyt puuttuu tommonen. Aurora Jellyfish Coastal ja verkko. Yksi juttu muuten. Tässä. Yöllä. Okei. Ja sit piti katsoa, että mikä hemmetti. Radiant Squid. Eli joo, nyt pitää vaan ajella koko yö täällä menee. Mitäs tossa on? Firefly Squid. Aurora! Mä oon nyt eksyksissä jo. Katsotaan saaks tältä researcherilta nyt sitten mitään hyödyllistä. Vai onks tää taas joku rahapalkkio vaan? Noin. Joo. No niin, deeper down. Mä tiesin heti, kun toi sanoi, että all the surface specimens, niin... No niin. Prototype parts. I have an idea how to keep the creature at bay long enough to collect these samples, but while I work on that, I need you to retrieve some prototype parts. Okei. Ei, nyt saadaan sitä equipmenttiä. Vihdoinkin ollaan edistymässä. No niin. Mahtavaa. Tuo voisi laittaa varastoon. Eli nyt pitää mennä sinne Resource Outpostille hakea jotain. Eikö ne siellä ne hemmetin osat ole? Mä lähdin just väärään suuntaan. Ihan täysin. Mutta tää ei voi olla niin helppo, että menee tonne ottaa osat. Tässä on pakko olla joku twisti.
Täytyy mennä perä edellä, että pääsee nopeasti pois, jos tarvitsee. Ai, tää oli dokkaaminen. There's nothing left. Okei, okay. Mitäs? Table. Ah, okei. Okay. Katsotaan vielä lattialla, onko siellä jotain papereita. Okei. Okay. Itse, mitä muuten kello on oikeassa maailmassa? Ah, ton verran. Undo. Ja oikein täytyy laittaa kohta jakso poikki, mulla alkaa menen ääni taas. Pitäisikö vähän katsoa, mitä se Edi, silloin oli 24 tunnin striimi. Mulla on se tilauksia, mutta mä en hirveästi ole kattellut pitkään aikaa sen videoita niin kuin mitään. Mutta vois katsoa, mitä 24 striimissä oli jotain. Mitä kohokohtia tai jotain. Äpysäällä. 11 fishing speed. Ja tää on vielä tämmönen ihan paskan muotoinen. Ahaa. Now I've developed a repulsion machine that produces a bright light and emits high pitched noise. It should deter the creature from attacking or enrage it. Aha. Okei. Okay. Eli toi pitää käynnistää uudelleen muutaman tunnin välein aina. You might also need to improve that equipment I gave you to catch some of these. Hadal, Abyssal, Hadal. Ja niin, tuleeko tuohon samaan onkeen sitten toi Hadaliki? Sitten jossain vaiheessa. Okei. Okay. Vai onko se täällä researchissa? No niin. Eli se voi tutkia tohon muotoon ja sitten tohon muotoon. Mahtavaa. No niin, peli etenee. Yes. Mahtavaa todellakin. Lähdetään sinne pontoonille. Starlight pontoonille. Niin sit ei ole asennettuna, mä laitoin sen varastoon. Ei ollut lähellä. Ah, resource party. Activate the machine. Not right now. Mä tuun takaisin kyllä. Hetkinen, onks tää jo etäisyydellä? Ei. Glowing Octopustakin löytyy täältä. Nyt täytyy saada rahaa, et saa resource partteja. Kolme kasi, kasi kaks. Okei. Okay. Mitäs sulla shipyardi? Joo. Sampling device. Tätä ei voi myydä. Mut tää korvaisi sen kyllä. Korjataan kaikkia. Ei oo muuten yhtään oikein rahaa. Damn. Yeah. Mm.
Okei, 264. Saako tämmöstä? Ei saa. Okei, nyt täytyy ruveta onkiin. Ihan tosissaan. Mitä tahansa, ja noita crappotteja täytyy ostaa useita lisää. Nyt ruvetaan farmaan oikein. Concertina barracuda. Oi, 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 oi. Vitsi, mä yritän liikoja. Noin. Noin. Ja. Mitä ihmettä? Kuuluu vähän sen suuntaisia ääniä, että jotain menee kohta pieleen, mutta ei se ollut mitään. Eihän. Vielä yksi mahtuu. Okei, nyt on vähän täyttä. Hetkinen. Mitä vitsiä, mä lähdin ihan väärään suuntaan. Oho, mä oon kyllä niin hyvä suunnistaa. No niin, 480 noista. Joo, mä katsoin, että vetääkö se välistä jo tossa. Vaikka mä vaan otin sen kaupahyllyltä ja laitoin takaisin heti. Toisaalta. Otetaan sellainenkin. Nyt ruvetaan farmaa. Aha. Vois siinä restailla. Restailla hieman ja... Sitten uusi kierros. Missä se yksi? Niin se on tuo kaukana. Ei vitsi, tää on jotain. Oteta. Ei vitsi, mä olinkin täällä. Mihin osu? Okei. Okay. Oh, mä eksyinkin tänne taas. Tossa se pottaa. Otetaan koko roska mukaan ja... Täällä on nyt niin paljon vaurioita, että tänne kyytiin edes mahdu enää mitään. Oho. Damn. Okei, okay, ei sitten. Katsotaas. Tai äsken ne teki 3 hull damagea, niin ihan tosta vaan. 4. Siihen menikin kaikki rahat. Noista saa taas hyvät rahat ja sit... laitetaan talous pyöriin. Onks tää nyt sitten jotain? Ah, Coast oli hyvä. Vitsin pikkukaloja. Näitä mahtuu paljon, mutta mä en usko, että näistä saa kovin paljon rahaa.
Niin joo muuten. Coastal, ei kun tämä. Coastal Shallow Volcanic Mangrove. Vähän vääränlainen onkin. Ei, onks siinä? Joo. Täytyy vaihtaa toi. Siihen platformiin vai mikä se on? Shipyardia ja Coastal Shallow Oceanic. Ja tää on Coastal Oceanic verkko. Tää on ihan ok. Ja research partia. Niin tutkitaan vaan jo tonne eteenpäin. Fathomless Winchi. Täytyy saada vähän nopeutta, että selviää. Voisi sanoa, että muutama tunti vaan, niin on aikaa sitten, kun käynnistää sen generaattori. Tietysti, joo. Oho. Mikä on sen tyypi muutama tunti, niin se on eri asia. Okei. Hetkinen. Ei kun joo. On ne kaikki rapuparat laitettu sinne. Mitä ne on? Rapuansoja. Okei. 3.30. Sieltä yksi research partti. Siellä yksi research partti, niin sit saadaan toi parempi. Ai niin, mut sitten niin, sekin tietty maksaa jotain, mutta... No, vielä vähän. Shallow! Ei tää nyt kyllä kovin matalikolta enää näytä. Oh! Trophy! Barracuda. Tuolla se oli. Aa, apussal. Onks nää jotain normeja? Ei, apussal ja kaikki. Jaa, pikkukaloja. Pikkukaloja. Sitten muutama rapu, niin nähdään, että paljonko pitää vielä säästellä. Voiko tuossa onkia? Mikä? Medusa octopus. Eihän tää kulperiileä, oarfisheja, ei mitään niinku uutta. Joo. No niin, tällä pitäisi saada yksi resource part, jos
Jos niitä vaan on kaupan siellä. Hyvä, siellä oli just yksi. No niin, mitä tää Research and Roads, Research All Roads, okei. Mitä se maksaa? 6,75! No, ei se mitään. Trouble. Häh. Mikä hitto se oli? Okei. Saaks tästä nyt jotain erikoista, kun tää... Hohti vähän erilaisena. Radiant Squid, no niin, se sieltä tuli. Yöllä saa ehkä arvokkaampia kaloja, niin... Niin. 632. Ei ihan. Tää on ehkä vaarallisempaa, mutta... Ollaan aika lähellä tukikohtaa, niin... Ei paljon haittaa. Ei se tullutkaan mitään erikoista. No. Kerätään nyt nämä kaikki tästä. Kaikki talteen. Nyt pitäisi olla varaa. Abyssal Hadal Oceanic. Noin. Sitten haetaan varastosta se talismaani vielä siihen. Noniin, nyt meillä pitäisi olla uskomaton fishing speedi. Oceanic Mangrove Shallow. Okei. Nyt Research Outpostille. Se on tuo vastakkaisella puolella. Tosin... Niin tälle ei muuten voi sitten tehdä oikeastaan mitään muuta kuin Hadalia ja... Hadalia ja Abyssalia. Oho. Eli... Tuleekohan tähän joku timeri? Jees. Okei, se varmaan kuuluu aika hyvin. Tonne pelipaikalle. Nyt mennään sitten ihan keskelle. Onko se tämä? Ei, tai jotain paskaa. Sextantti, come on. Tää on se oikee. Noni. Relic. Yes. Toivottavasti nämä on arvokkaita sitten. Näitten eteen on nähty vaivaa. Onks tässä...
osaa jotain. Mikä hiton nakki täällä on? Snailfish. Alkaako se heikkenee toi ääni? En tiedä. Mitäs täällä? Herätään nyt. Onks toikin hadal? Trophy hadal. Oh. Mä lähdin just väärään suuntaan. Mut tää oli aika onnistunut testi. Saatiin varmaan... Oho, kaksi niitä... oikeita. Vähän sellainen fiilis. Se nakki ainakin näytti yhdeltä niistä ja sitten se toinen oli varmaan. Kälsi. Joo. Ja nämä on erilaisia. Joo, snailfish. Eli sitten tarvitaan kahta tuommoista erikoista vielä. Giant. Ei liity tuohon toiseen questiin toi. Ai niin, pistetään nyt tonne sextantit ja... Tuon voisi muuten palauttaa tuohon hemmetin reliki. Sitten mahdollisimman pian. Kunhan tää on hoidettu tää... alue, toi Resource Outpostin tehtävät, niin... No niin, onks... No, ehkä täällä on jollekin tilaa. Oh shit. Joo, jollekin pienemmälle on vähän tilaa. Eli... Mitäs mun piti? Chris Marketti. 636, mitä verkkoon? Onko tarttunut mitään erikoisia? Ei. 636 vai? Aika hyvät. Mm. Taas research partia ja... Joo. Ja. Niin siis research-alueelta. Tutkitaan tai isointa moottoria. Se tyyppi tarvii vielä kaksi jotain näytettä. Mä oon vähän juotavaa. No niin, takaisin ollaan. Ja toivottavasti mä istun about samassa kohtaa, ettei tule eritoinnissa mitään. Eli joo, undokataan ja katsotaan tuosta lähistöltä, niin... Ai niin, toi relikki olisi voinut laittaa tonne varastoon. Mut... Katsotaan tosta... Tosta. Olisiko nää apusselia tai hadalia tässä? Toi taitaa olla. On niin erikoisen näköistä. Joo, ja tää on oikea kala. Tää on apussel. Mahtavaa. Mä en muista, minkä näköinen se toinen oli, mutta... Mä oletan, että sekin on joku apushali sitten. Käydäs tossa. Leeching Brawn.
Hei, onks tää se toinen? Fangtooth. Ah, trofi. Ah, niin. Joo. Ei kun se ei ollutkaan mikään siis aberration, vaan... Cursed Fangtooth. Okei. Cursed Fangtooth. Mä en tiedä, onks toi... Mistään sinne päinkään, mitä tarvitaan, mutta... Mutta sillä mennään. Eli nyt ei vaan myydä sitten... Oh. Tästä tuleekin... Pitkä juttu. Ei varastoon tota. Tämä varasto. Ja toi jättää tohon. Ah, tuolla on moottorien välissä yksi. Mikä? Blood Snapper? Ei sekään ole mikään. Bleaching Brown. Noni. Paljon sitä rahaa tuli? 777. Okei, resource partia ei voi ostaa, niin jatketaan sinne Fortressille. Pitäisikö mennä päivällä tonne keskelle, että näkis vähän paremmin, missä ne... Wow. Missä ne kalat on? Mulla oli vähän vaikeuksia löytää niitä hemmetin paikkoja sieltä. Viimeks. Tää on varmaan joota samoja noita. Katsotaan se kalan muoto, jos ei toi ollut oikein. Ei vitsi, mä muuten myyn ne. Mulla on ainoastaan toi. Joo, kun se on tommonen. Apussali, ja se on tommonen ihme. Oikein niinku syvänmeren tommonen. Tää on kyllä ihmeellinen. Hei muuten, tuli mieleen, että... Saakohan, jos mä löydän sen täältä... Tuli mieleen, että se varmaan... Ei, yöllä ja päivällä ja juu. Stellar... Joo, ei tässä mitään. Joo. Mä ajattelin, että se voisi olla semmonen kala, joka tulee vaan yöllä, kun sillä on oma lamppukin. Mut ei sitten. Ei, noin koustaleita. Hei, tota muuten ei varmaan saatukaan kiinni. Hammered Shark on muuten... Voi hemmetti. Valtava. Eli... Research Outpostille ja... Nyt tehdään päivällä tää generaattorihomma, niin... Jaa. Okei. No joo, en mä viitti enempää nyt kalastaa nyt. Aktivoidaan. Sitten. Mitäs? Tuossa on noita nakkeja. Mitäs nää on? Toi on taas noita. Juu. Nakkeja. Tässä on jotain. Tääkin on vaan joku sormus. Näissä ei... Ei nää kyllä maksa vaivaa näitä ottaa ylös tuolta. Doubloon. Mutta nyt kun kerran aktivoitiin toi generaattori, niin kalastetaan.
Kalastetaan nyt kerran, kun aktivoitiin. Jahan naskeja. Hei, trofi. Nice. Ei oikein pysty asettelemaan tätä kunnolla. Tämmönen mahtuu vielä. No niin, nyt lopetetaan ja mennään tonne Old Fortressille. Sitten. Mä en enää odota, että täältä tulisi paljon mitään muuta kuin jotain rahapalkkioa. I have good news and bad news. Which do you want to hear first? The bad news. Okay. This all points to one thing, that thing in the painting is harmful to life at cellular level. It damages everything around it, whether it's passively or with intent. I need to write up a report on my findings, sorry, our findings, immediately. Maybe now they'll take me seriously. Oh, how rude of me. You've done all this for me and I've not got much to say. I've not got much to say, thank you, wit. I've not got much to say, thank you, wit. You should have this. Plan for the future. Ah, joku kirja. Okei, aletaan lukea sitä kirjaa ja... Jaja. Sitten varmaan pitäisi palata Devil Spinelle. Mä luulen, että tää alue on vähän niin kuin tehty. Ja mä lähdin kiertämään täältä. Mitäs täällä? Kyls, täällä ei tavaa. Elikkä jos ottais kaikki crappotit mukaan ja... Ja relikin palautus, hei, se tehdään muuten tähän jakson loppuun sitten. Ja sitten palautetaan noinkin kakat tuolta. Korjailut ja ostaa research partit. Ja researchataan moottoria kohden. Vielä yksi, niin saa parhaan moottorinkin. Mitä sitten piti katsoa? Joo. Eli nää kaikki mukaan. Se generaattori muuten huutaa viekin siellä. Damn. Pystyn mä asettelemaan näitä aika paljon tehokkaammin. Toi vie vaan niin pirusti tilaa toi. Isoin noista. Mä en tiedä paljonko, että... No kyllä sitä rahaa varmaan nyt jonkin verran vielä tarvitaan. Että... prepare all. Eikö mä voi heittää varastoon niitä? To storage. Niin. Oho, siellä tilaa. Joo. Alkaa olemaan varasto vähän täynnä. Aina mahtui kaikki kyytiin.
No tää ei kyllä enää sitten. Damn. Ei näitä saa millään mahtua. Joo. Elikkä kaikki ne esineet täytyy myydä. Nää kalat täytyy myydä. Botat korjata. Noin. Ai niin, pika. Ja sitten noin, ja korjaukset. Repair all. Undock. Sitten heitetään manifestit. Ai niitä pitää pohjassa ja päästään... Onks tää se relikkipaikka suoraan? Oi. Eiks tää on relikki? Ruined mansion. My storage ja... relikki esiin ja... Apps, mitä tää tyyppi sanoo tällä kertaa? The pond. Entrust the ring. You walk in place the jewel entrust ring on the table by the collector. His eyes widen. Excellent progress. I know what you're thinking. Niin. Sen sormuksen arvo olisi ihan mieletön, joo, mutta nyt etsitään korkeampaa arvoa kuin rahallinen. No niin, mitä saa palkkioksi? Taas se lukee jostain tuo kirjasta. Panish. Fire off a blazing light that dispels and protects. Twist the chance... Häh? Ei, twist the strand. Sehän on se vitsin ihme kyrpä, joka siellä, siellä mangrovissa on. Okei. Eli... Nyt pitää mennä Little Marrow'n. Traderille. Ai niin, täällä on kiviä. Hei. En pysty. Siinä olisi ollut joku trophy tai operation. Trader. Mitä? Cash for gold. Sell a total of 1,500 worth of trinkets. Okei. Okei, näistä saa... Okei! Joo, näistä rakennetaan ase. Okei, siitä vähän... No kyllä niistä aika hyvin tuli rahaa, joo. Eli... Niitä on näitä craft-pottejakin ja kaikkea. Oliks täällä se Bainter? Annetaan sille taas toi yksi lippu. Eikä laita sitä. Vitsi, kun tässä ei ole kuvia näistä. Vielä puuttuu kaksi lippua. Ja jos vaihdetaan tuohon kalalippuun välillä. Tuolla ei varmaan mitään merkitystä. My stories. Täällä on kaikki. Tuolla luetaan kirjaa. Täällä on verkko. Oho, päät käynnisti valo heti. Tää oli vähän kivikkoisempi kuin mä muistin. Joo. Mm.
Häh? Mitä? Ah, tää tuli joku random juttu. Onko mä löytänyt jotain, mitä mä etin vai? Almost. Aha. Siis back to last lighthouse. Kuka hemmetti toi jo? Toi on kuitenkin joku semmonen, joka on kiinnostunut kans noista samoista esineistä, mutta olisiko tolla sitten hyvät mielessä ja tolla, jolle mä kerään niitä, niin pahat mielessä? Onko tässä joku semmoinen? Niin no, itse asiassa se voisi olla ihan loogista tietty, että tulee semmoinen valinta. Eteet. Sitten, hei, mutta mä oon jo luovuttanut tolle niitä, tolle toisille niin hitosti niitä esineitä, niin ei se voikaan siitä olla ihan kyse. Mutta ehkä sitten, kun osaan ne kaikki kasaan, pitää suorittaa joku ihme rituaali taas ja sit tulee joku valinta. Että. Laatskin. Hui samperi. Okei. Niitä oli kaksi kappaletta, joten mä oletan, että noi ei uhka. Koska Leviathan on mainittu nimeltä, niin mä oletan, että on vain yksi. Se on joku yksittäinen hirviö. Hetkinen muuta. Hei! Mä unohdin sen yhden tyypin siellä. Siellä. Hetkinen, oliko se noilla saarilla? Vai jossain tuolla? Jolle piti viedä joku kala, jota ei vielä pystynyt silloin kalastaa. Itse asiassa oli muuten, katsotaan taas Pursuits. Catch a barrel eye. Twisted Sands and Stellar Basin. Elikkä tolla saarilla vai? Ja se halus barrel eye. Mikä ikinä se onkaan. Harald! Rat tail. No vitsi, nää on vaikeen muotoisia. Hyvä, ne loppu. Ei olisi varmaan mahtunut enää. No niin, taas täällä. No, siitä oli hyvät rahat. Shipyardia. Ostetaan kaikki sen research part. Täältä, resourcein kautta tietysti. No niin, uusi moottori. Tutkitaan totakin moottoria. Miltä se uusi moottori näyttäisi? En saa heti asennettuakin. Jos mä tän myyn pois. Näin. 15.8. 15.8. Eli toi on 14.7. Jos mä laittaisin ton, niin sais vähän enemmän potkua irti. Mut joo, ei. Ei. Tota tehdään semmonen juttu vielä.
Coastal Oceanic on nyt tuolla... kysymyspaikka. Hei, lamppu. 3000 lumenia, 40 metriä. Jumalautsi. Ai niin, mä en voi vielä asentaa sitä. Ei kun, kai sen pystyy. Tää tulee käteen ja... Have a combined light rate of 3000 lumens. Light up the night saavutus tuli. Ja toi asennetaan tohon slottiin vaan. Mut verkkoa piti vaihtaa. Vähän sopivampaa. Täällä olisi Volcanic ja Coastal. En tiedä, onks tää nyt hyvä. Nyt mahtuisi neljä slotti tonne. Tää ei oo kovin nopea. Mut niitä pystyis laittamaan kaksi sinne. Tai sitten taas Oceanickia. Fishing speed plus 5-5. Toisaalta... Ei kun niin, yhden verkon vaan saa. Jotain rajaa nyt tähän touhuun. 5-5. 8-2. Eli tohon kannattaisi ehkä tähdätä, että ottaa toisen Fathomless Winsin. Mut joo. Hei, Hyrraari Crod. Miksi mä tätä asentaisi? Fishing speed 522. Ja jes. No niin, sitten tehdään vielä viimeinen asia ennen kuin laitetaan tää jakso pakettiin, että... Heitetään nää tähän ja ruvetaan farmaa. Noin. Nyt ollaan taas täällä hetken aikaa, pidetään tukikohtaa, niin siitä on hyvä jatkaa ensi jaksossa. Tästä tuli yli tupla pitkä jakso meinaan, niin... Mut mahtavaa. Nyt oikeesti selvis nää kaikki asiat käytännössä. Nyt tää on ihan vaan... Nyt pitää vaan enää vähän pelata, niin kyllä tää tästä... Sitten... Saa ton hoidettua oletettavasti pian, kun löytää siihen sen haralista tai abussalilta tätä seudulta jotain. Sitten sen jälkeen pitää voittaa Twisted Strandilla enää toi tyyppi, ja sieltä saa reliki. Mikäli toi rasti nyt sitä merkkas. Ja sitten täällä on se yksi tyyppi, sille pitää viedä joku hadalikala tai joku. Tai apussali jompikumpi. Ne on selkeitä juttuja seuraavaan jaksoon jo tossa, että... Hyvä, hyvä. Ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta. Ja se on moro.